Tässä on Kirjomatin koulun 6. luokka Ylistarosta. Suurin osa meistä on ollut yhdessä ensimmäiseltä luokalta asti. Ensimmäinen luokka. Kaikki tuli innokkaina kouluun. Meillä oli Katri opettajana ja luokkahenki oli hyvä. Toinen luokka. Katri oli vielä puoli vuotta sitten opettaja vaihtui Tildaan. Tilda kertoi aina tarinan siitä, miten hän oli ratsastanut trutsilla. Kolmosluokalla opettaja vaihtui taas ja ensimmäinen uusi oppilas Jere tuli luokallemme. Neljännellä luokalla Jere lähti ja Viivi ja Leevi tulivat ja menimme luokkaretkelle Dutsuni Activity Parkkiin. Vitosluokka. Opettaja vaihtui Jaakkoon ja hän on vieläkin opettajana, mutta välillä meitä opettaa myös Henna. Me käytiin Vaasan teatterissa luokan kaa. Mitä värejä te haluatte tähän? Sininen, keltainen, punainen. Haloo. Mitä väriä? Mitä väriä? Mitä väriä te haluatte? Pelataanko Minecraftia? Joo. Mitä Minecraftia? Joo. No, mitä väriä te haluatte tähän? Mitä väriä te haluatte? Punainen, keltainen vai sininen? Haloo! Vastatko? Mitä väriä? Haloo! Mitä väriä? Punainen, keltainen, sininen. Mitä väriä te haluatte? Haloo! Nyt olisi tarkoitus meidän kirjoittaa kirjoitelmoja. Aiheena voisi olla... auttaminen. Sä voisit ajatella vaikka sitä, että miten sä voisit auttaa täällä meidän omassa luokassa esimerkiksi. Me voitaisiin kirjoittaa se tuohon meidän kirjoitelman vihkoon. Kukas oppilaista kävisi jakamassa noin vihkot muille? Paljon halukkaita. Otetaan vaikka Kalle tällä kertaa.